No niin, terve taas. Joo, just. Moi. Ja mitäs meillä oli nyt se tekemistä vielä? Meidän pitää nyt mennä, tai nyt mä rupeen kyllä heti rakentaa sitä Niistä kultafarmia. lakaasi äsken. Sinulla. Joo, tuli semmonen lakipiikki. Mäpä otan Joo. ton noin pyynnöstä. Minäpä pistän renirdistanssit tuosta paremmalle. Noin. Nyt menee. Niin mitäs mun piti tehdä sitten tällä kerralla? Onko sä Sandstoneista tehnyt ton reitti tonne? Joo, vissiin. Joo. Onko se? Mä kaivan tästä koppeesta, että mä voin tehdä sitä farmia. Joo, niin mitäs mä sit nyt tekisin? No, en mä nyt tiedä mitä sun pitää. Sä voit tehdä nyt, mitä sä ite haluat. Mä katson tästä listalta, että mitäs meillä on tekemistä. Ai niin, joo, mä en oo kattonut niitä listoja. Make a giant mushroom. Siinä on bone meal. Mitäs meidän sienet on? No tuolla, kaikki tuolla Ai tossa ne olikin. planeetalla. Eikä oo. Joo. Ei oo. No suurin osa. Minkäs päällä tää kasvakaan? Kasvaaks tää vaan myseliumi päällä? Hei. Mitä? Kasvaaks tää pelkästään myseliumin päällä? Joo, mut niin säästä se myseli, tehdään sellainen pieni alue, jos on pelkkää dirttiä, ei kasva ollenkaan ruoho. Ja sit ruvetaan tekemään sitä farmataan sit. Niin muuten! Se Philosopher's Stone, annaks sä se mulle? Joo, ihan just. I need it. I need the Philosopher's Stone. Joo, se on se arkus. En mä kanna sitä mukaan, se on Joo, mä kaivan sitä koplestonestone. arvokas. Stones koples. Väistys nyt tyhmä Endermani. Kiitos. Oho, ei mitään. Minä jo luulin pahinta. Joo, mitäs siellä sanota? Sitten kun päivä alkaa kunnolla, niin sit Kato, mä keksin semmosen jutun, että kun eikö noita eläimiä voi vaihtaa? Niin. Niin muuta kanaksi ja se munii niitä munia. Ja sit kun me heitetään niitä munia tohon, niitä tulee 2 kanaa, kun ne kasvaa aikuisiksi. Sit muutetaan ne. Oota, ennen kuin muutat, niin mä Ja sitä klikata. otan tuolta ne villat. Sitä voi itse. Onko se? Noin. Noniin, oikea klikkaa sitä vaan. Reaper. Nyt oikea Oikea klikkaa. klikkaa. Niin. Ei se toimi. Anna se tänne. Minä näytän. Miten tää Anna se tänne. pois latauksesta? Anna. Shift klikkaa sitä, nimittäin mä en halua, että tää muuttuu koko paikka hiekaksi. Koska se on ladattu. Hei. Kannattaisiko sulkea se sit kans? Se reitti. Mene sinne päin. Älä muuta tätä hiekaksi, please. Noin, banana cube. Ei se ollut V, oliko se B? Ei. C, sitten tulee crafting table. Se X, ei. F, G. Ja onko siinä niitä se modeja? Toimiks se? Ei. Mut tästä saa crafting table, kun painaa C:tä. Tiesitkö sitä? Sekin arvelinkin, että se ei toimi. Jossain versiossa se ainakin toimi. Niin viime tekkitis. Ei tässä versiossa. Eipä kai Ainakaan sitten. Pitäis toimia. No mä oon varma. Mm. No ihan sama. Niin. No joo.
No sitten. Mä menen kasvattaa tämä siene. No. Joo. Mä oon täällä Neetterissä. Eetterissä. Speeter. Sä olet eetterissä. Kraterheter. Jak heter von Kraterheter. Joo just. No niin, siinä olisi sit se tehty. No niin, kiitos. Oh. Neepä keksii nyt sitten hyvän idean sitten. Niin mäkin. Meillä on yksi tavoite lisää tehty jo. Elikkä niinku sillain. Onko? Kasvatitko sä se siene vai? Joo. Hienoa. Sitten seuraava. Onko sä käynyt tuolla lasipaikassa jo? Etherissä. En oo varma. Jos siinä on reitti sinne, niin sit olen. Joo, siellä on jo reitti sinne. Tehty. Talo pitäisi tehdä. Mä voin tehdä sen itse asiassa. Joo, no. Toi Mulla on ponemiiliä. tehty. Uunmiiliä. Working mob trappi. No sitä sä teet. Ei, mä teen sen talon nyt sit. Joo. Puuta. Tai sä voit tehdä. Mä oon Netherin jutussa. Joo, tee sä sitä mob trappia. Joo, Mut koit jättää aina yksi. Niinku kaikkea ton siihen mä tarvii myöskin puuta. talo. Sit sellainen jonkunlainen, en mä tiedä minkälainen. Jonkunmoinen. Hieno sellainen. Saanko mä käyttää näitä puita? Puita. Mm. Kyllä kai. Vai käytätkö sä niitä taloa? Mä nyt kasvatan vähän lisää näitä puita. Joo, hyvä. Sitten mä saan käyttää nää. Mitäs mä kasvattaisin? Niin, tuolla on vissiin tehtävä siihenkin, että meidän pitää tehdä automaattinen crafting table. Niin ja crafting table 3. Ne. Mm. Ja sit joku kuorre. En oo varma mikä kuorre. En oo ikinä nähnyt edes sellaista. Eikö sä oo edes ikin nähnyt Craft PC. kuorryä? Ai niin, joo just. No Siis- mä luulen, että BC tarkoittaa jotain muuta kuin Buildcraft. Buildcraft Builder. Mining Laser. Clainstar. Field Clainstar Omega. Oh no. Mm. Sehän saattaa olla pikkusen halpaa kyllä. Tosi halpaa homma. Mitä siihen menee? 16 miljoonaa EMC. Pisti 30. 30 vai? Mm. Sehän käy kestä äkkiä. Tarvitaan ainakin kollektoreja aika monta. Ja sit noita... mitä nää? En minä koskaan muista niitten nimiä. Ne relaut. Niin, riilei. Joo. Palaaks täällä joku? Ai. Kuoleeko sä? Nää on sitten nyt palaa nää lehdet. Oh. Ai. Järkeä tehdä se laavan päällä, hei. Mä sain Joo. sapling. Mm. Sapling. Ouch. Nyt mulla on 36 puuta. 36 on se ihan riittävästi. Onko se nyt ihan varma? Mihin mä tätä taloa edes tee? Se sä et päättää ite. Joo. Golden Nugget. Missä sitten meidän glowstonea oli? Tuossa. Mä teen tähän tämmösen pienen jutun. Mä tein meille pari stäkkiä karkualia. Oho.
No niin. Nyt on tarpeeksi. Sä et kuuluu sun hengityksessä aika hyvin. Mun hengitykseni. Joo. Onko sä varma, että se on mun hengitykseni? Sä et kuuluu semmonen kauhea tuulenvire. Se on mun koneeni. Ei vaan semmonen hetki.